Joo. Nouda. Tänne. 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 No. Tuo. Tänään. Osku. Tuo. Siitä niin. Hyvä. Hyvä. Nouda. Mä tänne näin. Tänne. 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 Tänne näin. Hyvä. Tänne. Osku. Nouda. Tänne. Tänne näin. Tänne. Tänne. Hyvä. Tänne. Osku. Ihana. Hyvä. Ei se nyt sen kauemmaks mennyt. Tänne. Mä kädet vähän levälle. Tänne näin. Otte. Tänne. Me vaan ottaa se siitä. Tai ota se osku, mä voin ottaa sen.